Jag ber om ursäkt för ordförande Brezjnevs språkbruk. Strunt i det. Men det här med att spränga sig själv och ubåten i luften. Oss emellan. Är den kärnvapensbestyckad? Jag vet ärligt talat inte. Men det skulle inte förvåna mig. Vi behöver köpa oss tid. Здравствуйте, товарищ. Как вас проинформировали, я посол Советского Союза Швеции. Меня зовут Александра Косыгина. Мы хотим видеть капитана Пескова. Извините, пожалуйста, но я никак не ожидал, что Москва сюда пришлет женщину. Экипаж этой лодки, как я вижу, состоит из идиотов-мужчин, которые втянули Советский Союз в один из самых унизительных дипломатических инцидентов за все времена. И почему в этом случае было не послать сюда женщину? Miksi helvetissä te eroatte, jos kaikki on niin sopussa? Eihän me erotakaan. Virallisesti. No sekin vielä. Me ollaan tehty ensimmäisestä päivästä asti töitä yhdessä. Tää firma ei olisi tässä, jos me oltais riidelty täällä käytävillä jostakin yksityiselämän koukeroista. Mä oon ollut täällä siitä lähtien, kun rouva Hymy Lahtinen kävi keräämässä ilmoitusrahoja, että meidän palkat saadaan maksettua. Mä tiedän, kuka tätä firmaa pyörittää. Kiitos. Mun pitää pyytää sulta anteeksi. No pyydä. Anteeksi, että mä haukuin sun valvoa ja vähäksyin sun kebab-harrastustas. Joo. Oliko siinä vielä jotain muutakin? Jotain sä puhuit jostain vanhasta äijästä, joka hokee koko ajan vittua ja on ihan persestä. Anteeksi. No niin. Anteeksi, sä tiedät, että mä tarkoittanut mitään. Tarkoitithan? Enhän tarkoittanut! Kaikki on ihan hyvin. Laita se ovi kiinni. Ei ole mitään hätää. Tää on ihan kohta ohi.